on auki, kruunut viinassa, kahvipannu porisee, puhe sojuu vapaana. Asiaan vierestä ja välillä alta, tässä ne tulee. Kahvihuoneen kuninkaalliset, kahvihuoneen kuninkaalliset, kahvihuoneen kuninkaalliset. Tervetuloa. Hei, tervetuloa Kahvihuoneen kuninkaallisten uuteen jaksoon. Ja tänään meillä on teemana vanhat hautaan, eli puhutaan siitä, että mikä merkitys on ikääntyneillä meidän työelämässä, mikä merkitys heillä tulisi olla, kuinka meidän tulisi suhtautua ihmisiin, joilla on paljon kokemusta, että mikä heidän antinsa tälle työelämälle on. Ja tämähän on sillä tavalla mielenkiintoinen seikka, kun me puhutaan paljon Suomessa väestökysymyksiä nykyisin, puhutaan ikääntyvästä väestöstä ja puhutaan paljon siitä, että mitenkä sitä kaikenlaista osaamista voidaan käyttää hyväkseen, ja kysymys, että kuinka sitä voidaan käyttää hyväkseen, vai onko se enemmänkin sitten rasite, mitä monesti nousee näitä näkökulmia erilaisia sen osalta. Ja tosissaan täällä tänään meillä on paikalla Launosen Reima, eli Ilon ja Valon prinssi tässä taas paikalla. Mä oon keskustelemassa myös on uusi meidän vakio, toivottavasti vakiokasvu, eli Peter Jung. Morjens kaikki. Yes, ja sitten mulla on saatu oikeakin asiantuntija taloon tänne paikalle tähän tilaisuuteen, eli Jyri Juusti. Ja Jyri on tässä asiassa sekä niin kuin asiantuntija että nyt kokemusasiantuntija myös. Että Jyri on siis tehnyt uraa tuolla Varmalla, eli työeläkeyhtiössä, näissä työkykyjohtamisen kysymyksissä, ja siinähän on kyse siinä, että kuinka me varmistetaan se, että ihmiset voi hyvin työssään, on aikaansaavia, ja myös, että säilyvät terveenä sitten tähän niin sanottuun viimeiseen elämänvaiheeseen. Tuo kuulosti vähän niin kuin morbidilta, mutta niin kuin eläkkeelle siirtynyt. Jyri on nyt juuri siirtynyt Varmalta eläkkeelle, mutta kuitenkin tämmöinen hyvin moderni eläkeläinen, koska tekee vielä Novetoksella sitten tässä eläkkeen ohessa töitä työnohjaajana ja valmentajana. Tervetuloa, Jyri. Kiitos paljon. Kiva olla täällä. Mahtavaa. Hei, ihan ensin tässä alkuun. Mä haluaisin lähteä semmoisella kysymyksellä, mikä itse niin miettii tässä. Puhutaan paljon kielen merkityksestä. Että miten sä koet sen, että mikä olisi hyvä termi? Että kun usein saattaa sanoa, että jos sanoo, että vanha tai vanhus, niin se nähdään negatiivisen. Sitten on näitä erilaisia kiertoilmauksia. Ikääntyneet, mitäs tässä puhuit, tuleeko sulle Petsku mieleen? Mitä? Kokenut. Elämää nähnyt. Joo. Mitä termiä sun mielestä pitäisi käyttää vai käykö kaikki? Onko sulla itsellesi jotain semmoista, joka särähtää sun korvaan? Ja onko sitten jokin semmoinen, joka, hei toi puhuttelee mua? Joo, mä mietin tätä ja jotenkin niin kuin ylipäänsä se, että meillä on aina hirveä tarve niin kuin määritellä ja luokitella. Ja yleensä se menee myöskin sillä, että ne luokittelee, ketkä ei itse ole sitä, niin kuin toisia luokitellaan. Ja ehkä niin kuin sitten taas se luokittelun kohteena oleminen ei aina ole niin jotenkin luontevaa. Ja mietin noita termejä, niin tosiaan käytetään näitä ikääntynyt, iäkäs, seniori, konkari, kokenut, vanhempi henkilö, tällaisia näin. Ja nyt sitten mä itse mietin omalta kohdalta, että jotenkin tämä kolmas ikä on niin ehkä semmoinen, mikä mä jotenkin puhuttelee. Että jotenkin mä itse määrittelisin itteni, että mä oon tämmöinen kuin kolmatta ikää elävä Jyri. Okei. Ja tämä kolmas ikä siihen liittyy nyt sitten mielellään, että ne on tämmöiset aktiiviset eläkevuodet ja mä oon toimija ja mä oon kuluttaja ja mä oon hyödyksi muille. Että ehkä niin kuin sillä lailla. Ja sitten tässä on vielä se neljäs ikä sitten tulossa jossakin vaiheessa toivottavasti kuitenkin. Ja sehän on tämmöinen niin kuin, ehkä tämmöinen niin kuin haurauden ja hoivan aika ja sitten tietysti toivoo, että se olisi mahdollisimman lyhyt. Joo. Eli silloin joskus 90 jotain. Okay. Hei, tämä oli mielenkiintoista, kun mä puhun tästä, tavallaan nostin tämän elämän viimeinen vaihe, niin sä tietyllä tavalla sanoit, että et sä vielä ole siinä, vaan että se jakautuu sillä tavalla, että kun me ollaan aikaisemmin ajateltu, että se tietyllä tavalla, kun sä siirryt eläkkeelle, siirryt viimeiseen niin kuin vaiheeseen, mutta selkeästi kun me puhutaan yhä enemmän, että kuinka paljon meillä on niin kuin terveempiä, niin kuin kokeneita ihmisiä, vanhoja ihmisiä sen osalta, niin tämä koko kuvio muuttuu. Ja tämä on jännä tämä itseymmärrys, koska mä oon nyt 43-vuotias, ja mä oon itse koen, että mä oon tämmöisessä setämiesvaiheessa, niin mä ihan hyvin kannan sitä setää, kun monesti puhutaan siitä, että onko se niinku tavallaan loukkaavaa sanoa setä. No mä oon niin myös setä, on niinku isä, ja tältä se jotenkin se kuvaa mua. Miten sä Petsku itse, kun sä oot mua muutaman vuoden vanhempi? Niin 1, 2, 3, 4. Siis mä jäin pohtimaan nyt sitä, että just mitä Jyri sanoi käytännössä, niin kuin se neljäs ikä, niin sehän jakaantuu vähän niin kuin tämmöiseen fyysiseen
niin kuin, tilaan ja sekä mielentilaan. Että niin se hoiva-aika on todennäköisesti sitä, että jompi kumpi tai kummatkin alkaa prakaa niin pitkään. Se kolmas vaihe on se, että kun sun jalat toimii, sä voit tehdä asioita, harrastaa ehkä niitä, mitä et ole työaikana ehtinyt harrastaa tai löytää uusia harrastuksia. Ja sama sitten sen mielen kanssa sit siinä, että se voi olla semmoinen jopa tosi rikas aika, että sä saat tehtyä asioita, mitä sä et ole ehtinyt, jos sä oot ollut työelämässä siinä niin sanotussa oravan pyörässä mukana pahemmissa siinä. Mutta Jyrille yksi kysymys. Kerro ne 2 ensimmäistä vaihetta sun määrittelyssä. Niin, siis varmaan, en mä nota, että miten ne ikärajat siinä menee, niin. Mutta varmaan se on jotenkin sitä nuoruutta ja sitten jotenkin sitä aikuisuutta. Niin, aikuisuutta sitten. Niin kuin semmoista, niin sitten että ollaan työelämässä ja sitä elämää. Eli työelämän jälkeinen vaihe on sitten se ensimmäinen niin kuin tällainen ja sitten sen jälkeen tulee se, niin kuin, jos niin kuin kauniisti yrittää sanoa, se liuku. Mutta Petri, vähän niin kuin dodge the bullet. Mitä sä käyttäisit itse? Mitä sä haluaisit? Että tavallaan missä vaiheessa sä oot? Ei tarvitse paljastaa ikää tai jos et halua sen osalta. No mä koen niin kuin olevani niin kuin työelämässä ihan normisti käytännössä. Toki mä teen töitä vähän eri tavalla tällä hetkellä kuin monet muut, mutta siellä on niin kuin paljon hyvää siinä, että on se vapaus, mitä ehkä aikaisemmin on ollut siinä. Ja missään muotoa niin kuin numeroina, nyt mä tietenkin vähän paljastan asioita, numeroina, niin taas noin 5 vuotta, niin kuin sitä virallista. Joo. Niin en mä nyt tiedä, että onko se niinku 5 vuotta ja sitten se on niinku yhtäkkiä slut vai vai onko se vaan niinku, se on yksi tämmöinen merkkipaalu, mikä se todennäköisesti ohitat ja vilkaset juostessa siinä, että no tossa se meni, mitäs mä sitten teen. Toisaalta, niin mä en just tällä hetkellä kokisi myöskään huonoa omatuntoa, jos kaikki muu olisi niinku, että vois vaan heittäytyä. Kyllä mä mökillä voisin viihtyä. Joo. Tai sitten tehdä tämä, mitä lottovoittajat haluaa tehdä, niin kiertää ympäri maailmaa. Jos niihin löytyisi aikaa taloudellinen turva, niin miksi ei? Mutta jotenkin mä haluaisin pitää itteni niin kuin, tolkussani siinä, että tekisi jotakin, mitä pää joutuisi tekemään asioita. Ja sitten mua kiehtoo se, että eri sukupolvien kanssa päästä yhteyteen, kun nyt itsellään on sitä kokemusta, niin on mahtava kuulla, mitä täälläkin, missä nykyään teen töitä esimerkiksi, niin 20-vuotiaat, 25-vuotiaat, 30-vuotiaat näkee asioita. Hei, tuo oli hyvä silta siihen kysymykseen, mikä mulla seuraavaksi olisi, että mikä on se kokemuksen tuoma hyöty työelämälle? Jos me ajatellaan, että useimmiten vanhuus nähdään tietyllä tavalla, että jos sulla on paljon niin kuin, tavallaan vuosia plakkarissa, nähdään ongelmana ja tietyllä tavalla negatiivisena asiana, se tuodaan usein esille. Meidän nykyisessä kulttuurissa vahvemmin. Ennemminhän sitä pidettiin niin kuin tietyllä tavalla jopa saavutuksena. Se oli arvostusta, että on ollut pitkään paljon tietoa, muistitietoa, tiedätkö, tavallaan arvostettu yhteisön jäsen, että sä oot kokenut, että sä oot niin kuin tietyllä tavalla jopa hierarkian huipulla siinä, kun sä oot tavallaan ikääntynyt sen osalta, niin miten te koette, että mikä se kokemuksen tuoma suuri hyöty on työelämä, että missä tilanteissa ja tehtävissä nuoruus ei tuo lisäarvoa, vaan itse asiassa se tulee sitä kautta, että sulla on kokemusta. Ja mä voin tässä antaa teille yhden esimerkin. Platon, joka puhui filosofikuninkaista, niin Platon antoi heille iän, että minkä ikäinen tulisi olla, että pääsee filosofikuninkaaksi. Ja mä voin paljastaa, minua ei ole hyväksyttäisi filosofikuninkkaaksi. Ja teidät herrat hyväksyttäisi. Joo, että se on vähintään 50-vuotias. Niin miten te koette, että niin missä tilanteessa se on selkeästi, tai minkälaisissa tehtävissä se nuoruuden lisäarvo, voidaan sanoa, että niin kuin tavallaan se ei tuo vastaavaa lisäarvoa, mitä kokemus antaa? Joo, mä tuosta ajattelen ehkä sillä, että kun miettii sitä kokemusta, niin että joku sanoi tällä, että kokemusta, jos olet tehnyt jotain työtä vaikka 20 vuotta, niin onko sulla sitä niin kuin 20 vuoden kokemus vai onko sulla 20 kertaa vuoden kokemus? Ja silloinhan se, että jos sulla on se 20 kertaa vuoden kokemus, se tarkoittaa sitä, että sulla ei ole niin kuin oikein jalostunut mitään siitä, mitä kaikkea sä oot tehnyt. Ja kyllähän tällaistakin on. Kyllä. Ja silloin se kokemus, niin silloin se on arvokasta, jos niin kuin siitä kaikesta jalostuu jotain semmoista, mikä on sitten jaettavissa muillekin ja hyödyttää ehkä asiakkaita. Et se on ehkä niin kuin ainakin semmoinen, mikä on sitä hyvää kokemusta. Ja jos miettii vielä muuten, niin se hiljainen tieto, joka voi olla niin kuin sit semmoista jotakin kokemusta siitä, että näistä tämän tyyppisistä tilanteista on ennenkin selvitty, niin se voi olla arvokasta. Voi olla perspektiiviä, suhteellisuuden tajua, stressin sietoa ja näin. Mutta sitten ei kaikki hiljainen tieto ole ollenkaan niin kuin arvokasta. Että osin hiljainen tieto joutaa jäädäkin ihan hiljaiseksi. Että näitäkin asioita me jotenkin vähän niin kuin idealisoidaan välillä.
Ja ehkä niin kuin se, niin kuin joku sanoi tästä, että miten se huono kokemus, niin sehän on sitten sitä jumiutumista ja ehkä kaavamaisuutta ja sitten siihen liittyvää ylimielisyyttä. Eli niin kuin tavallaan sitä, että sä oot niin kuin kokenut, mutta sä et ole enää niin kuin suostu niin kuin oppia rooliin. Ja se on kyllä niin kuin huono tie. Tuli tosi mielenkiintoinen nosto toi, koska mä tiedän, että me Petskun kanssa oli siis tehdään paljastuksia, ollaan työskennelty yhdessä, ja Petsku tuli hyvin vahvalla kokemuksella, ja voidaan sanoa, että sä olit omalla alas, mistä sä tulit, niin sä olit oikeasti siellä niin kuin ihan kirkkaammassa kärjessä. Sä tulit uudelle alalle. Muista se oli tosi mielenkiintoista nähdä, kuinka nöyrästi sä suhtaudut uuteen oppimiseen. Että harvinaista, se oli vaikka niin kuin tavallaan, nyt mä annan sulle ison kehu. Me ollaan työskennellyt niin pitkään yhdessä, että yleensä mä annan vaan haukkuja. Tulihan ylös nyt. Hyvä. Nyt se tehtiin julkisesti. Niin mä ihailin sitä, että kuinka avoimin mielin sä tulit siihen uuteen maailmaan oppimaan. Mä oon itse sanonut sen, että mustakin olisi, jos mä haaveilen sitä, olisi mahdollista joskus tehdä samanlainen juttu. Että lähteä siitä, niin kuin puhuttiin sitä, että ei jäisi niihin kaavoihin, ei kangistus niihin, vaan ihan uudelle alueelle ja sais aloittaa tietyllä tavalla alusta. Tai ei sieltä olla alusta, olihan sullakin on paljon osaamista, mutta sais viedä se uuteen tilanteeseen. Mitä sä itse koit sen tilanteen, kun niin kuin tavallaan vaihdoit tosi lennosta niin kuin ihan eri maailmaan tai hyvin eri maailmaan? Joo, se oli sinänsä niin kuin helppoa, koska kun sitä multa kysyttiin, että miksi sä oot tekemässä sitä yleensäkin, niin mä olin tietenkin pohtinut sitä ja kyllä mun niin kuin lähtökohta oli katsoa niin kuin sitä, että mitä mä tässä seuraavassa erässä pystyn tekemään, niin kun otetaan vaikka tämmöinen urheilutermi, että joku erä, että siellä on käyty niin kuin jo 2 erää pelattu suhtkot niin kuin aktiivista, on tämä nuoruus, mistä sä puhuit, ja sitten on tämä ollut tosi aktiivinen, niin kuin mullakin voisi sanoa tämmöinen niin kuin nousujohteinen työura sit siinä, niin jotenkin jäi niin kuin miettimään, että mitä hittoa mä haluaisin tehdä vielä sitten sen seuraavan erän aikana, siinä niin kuin työelämän puitteissa. Puhutaan työelämän eristä nyt tässä. Ja silloin tämä uuden oppiminen, uudessa ympäristössä oleminen, niin kyllä se kiehtoi niin kuin siinä, että kyllähän niin kuin, mä olin niin kuin itteni ehkä ladannut siihen, että mä oon niin kuin valmis ottamaan vastaan tosi paljon niin kuin sitä uutta ajattelua. Ja sitten kun olin siinä vaiheessa, taisin olla toisiksi vanhin, meitä oli 2 niin kuin sellaista ikäännytempää just sillä hetkellä, kun mä astuin silloin joukkoon mukaan. Ja sitten muut oli tässä niin kuin 40 kikun kaakun puolella mentiin. Niin olihan se, niin kuin, se oli niin kuin nautinnollista aikaa niin kuin imeä asioita ja hyödyntää sitä. Mutta se oma päätös, ottaa vastaan asioita. Saanko mä kommentoida tuohon Jurin alkuun? Totta kai. Alkuun sen, että oli tosi hyvä, koska mulla on ihan elävä esimerkki, tosi hyvä kommentti siitä niin kuin, kokemuksen niin kuin, koosta, jos miettii vaikka neliökoosta, niin mulla on, mun työelämästä on tämmöinen, että mulle eräs henkilö sanoi aikana, että minä olin johtajana ja hän teki töitä siinä firmassa ja hän sanoi, että älä tule mulle neuvomaan, että mä oon ollut 25 vuotta tässä paikassa töissä, tässä samassa pisteessä. Ja minä olin sen verran ilkeä, koska oli niin hetki, jolloin piti olla hieman tormakampi, jos sanottaisiin tämmöistä termiä. Ja mä sanon, että kyllä pitää paikkansa. Sulla on erittäin hyvä kokemus tässä 6 neliöstä. Että minä ajattelin tuoda tänne uutta näkemystä ja ajattelua, ja mun neliöt on vähän isompia nyt siinä vaiheessa. Niin toi napsahti ihan saman tien osui niin kuin siihen niin kuin omaankin ajatteluun, että kokemusta voi olla niin paljon, sä voit olla aika kuinka iäkäs, kuinka kokenut, mutta jos se on tosi suppea, se sun näkemys, sun ajattelu vielä, ja sitten se mahdollisuus ottaa vastaan. Ja sitten me mennään siihen puoleen kanssa, että sieltä alkaa tulla sitä ylimielisyyttä. Eli nythän niin kuin, jos mennään niin kuin meistä vielä vanhempiin, niin siellä alkaa olla sitä, että ennen oli kaikki paremmin tyylinen puhe. Ja omalla tavalla jotakin siellä on ollut paremmin, mutta ei maailma ole koskaan voinut näin hyvin kokonaisuudessa kuin se voi nytten, huolimatta siitä, että meillä on poliittisia myrskytuulia käynnissä tässä ympärillämme. Mutta pitää katsoa sitä isompaa. Monet, jotka tutkivat esimerkiksi tämmöistä systeemiteorioita, sanoo, että älkää katsoko 5 vuoden, katsokaa sitä janaa pidemmin, esimerkiksi hyvinvoinnin kasvua, näitä tilanteita. Niin kuin tavallaan hetki valehtelee aika paljon sen osalta. Mutta minua kiinnostaisi kuulla, kun kuulit tuota Petskun tarinaa, työkykyjohtamisen näkökulmasta, miltä se vaikutti tai noin nostot? Joo, siis on oikein hyviä nostoja ja ehkä niin kuin se, mikä taas itselle tuosta tulee niin kuin mieleen, ja kun miettii niin kuin sitä
jotenkin sitä 6/4 tai muuta, niin että sitten kun mä olen näissä ammatillisen kuntoutuksen hommissa aikoinaan ollut ja katsonut tosiaan niin kuin sitä, että millaiset polut ihmisillä johtaa sinne työkyvyttömyyteen, niin kyllähän siellä yksi asia on tämä osaaminen. Ja tavallaan ja siihen liittyy se työmarkkinakelpoisuus ja sen ylläpitäminen. Ja sitten joitakin ihmisiä on syrjäytynyt työelämästä sit sen takia, että tämmöisen väärän hienotunteisuuden takia. Että jotenkin ei puututa siihen eikä tehdä niin kuin näkyväksi sitä, että nyt tämä työ on tämmöistä, mutta se on 5 vuoden päässä tämmöistä ja sun pitäisi osata nuo asiat ja tässä me autetaan sua näin, että sä ne opit. Mutta jos et sä niitä osaa silloin, niin ehkä meillä ei ole sulle töitä. Jotenkin se on musta tärkeää, että, niin kun, että pidetään, että se on niin kuin joku se on niin kuin elämänlanka sen työkyvyn kannalta se oppiminen. Voinko mä kysyä tuossa, että onko semmoista niin tietysti se, voidaanko me sanoa, että onko ikä, jossa ihminen päivittyy ulos? Ja onko tässä eroa eri toimialoilla? Kuten me tiedetään, että jos olet urheilija, sulla on aina rajallinen määrä vuosia. Et fysiikka ei vaan, niin kuin se ei vaan tietyn pisteen jälkeen sä et enää pysty huipulla kilpailemaan sen osalta, jos me ajatellaan, että ikämiesurheilu ei ole samanlaista ammattilaisuutta kuin on sitten ne parhaiden vuoden urheilu. Mutta onko tätä tämmöistä, että onko siinä töissä eroa? Kun sä oot kuitenkin aika laajasti tarkastellut työkenttää työkyvyn osalta, niin onko jotakin sitten semmoisia toimialoja, joissa ihminen vaan päivittyy ulos? Esimerkiksi mietin vaikka pelastajia, jotka on hyvin fyysistä työtä, jossa tilanteessa on tietyllä tavalla, että se fysiikka, että tavallaan jossain vaiheessa tulee raja vasta aikaisemmin. Ja sitten jos mä itse mietin vaikka, että tavallaan puhuttiin filosofeista, ja nuori filosofihan on 50-vuotias, eli puhutaan niin kuin tavallaan alasta, jossa niin kuin hyvinkin voi tehdä sitä hyvin pitkälle niin kuin myöhäisimpiin vuosiin saakka. Hans-Georg Gadamer kävi viimeisen tieteellisen väittelyn 100-vuotiaana, eli se on aika uskomaton saavutus. Ja Jaakko Hintikka oli viimeisessä tieteellisessä konferenssissa viikko ennen kuolemaansa 86-vuotiaana. Mutta onko siinä alakohtaisia eroja? Varmaan on noin, niin kuin sä pelastajat nostit esiin, niin varmaan, että tietyn tyyppistä työtä ei pysty tekemään. Mutta tuokin niin kuin se, että musta se, että ihminen päivittyy ulos, vai että päivitetäänkö ihminen ulos, niin se on, niin kuin, ja tämä ikäsyrjintäteema nyt on paljon keskustelussa, niin kuin, tämän takia, että se on jotenkin semmoista niin kuin asenteessa ja se on jotenkin semmoista satunnaista ja ihmiset on loukkaantuneita tietenkin. Ja että ehkä enemmän tuossakin pitäisi lähteä sieltä työstä käsin ja sieltä tavoitteesta käsin. Ja sitten, että pystytkö sä näihin tavoitteisiin vastaamaan. Ja sitten, miten me voidaan sua auttaa, että sä pystyt. Ja se ei kyllä musta ole tässä ajassa niin kuin kyllä ihan vaan ikäkysymys. Että se on kyllä se on niin monesta muustakin asiasta kyse. Mitä ne asiat on? Kyllä on varmaan sitä, että jotenkin, että tunnenko mä, että mä jotenkin ymmärrän, mistä tässä on kyse ja voinko mä niin kuin sitoutua tähän, mitä tämä joku muutos mulle tuo. Ja sitten se, osaanko mä, onko mulla mahdollisuus oppia ja onko semmoinen olo, että mä kuulun ja kelpaan. Että ihan niitä samoja psykologisia perustarpeita niin kuin tässäkin. Joo. Ja se on niin kuin ainakin, mutta jotenkin just se, että me puhutaan aivan hirveästi, pystytään puhumaan työstä ja työkyvystä, työhyvinvoinnista ihan loputtomasti ilman, että me puhutaan siitä työstä yhtään mitään. Ja se on semmoinen asia, mihin mä tässä näin työuran tässä vaiheessa niin kuin olen tosi kyllästynyt, että musta pitää niin kuin ottaa, niin kuin lähteä sieltä käsin, se työstä käsin. Hei, loistavaa, koska yksi kysymys, mikä mun mielestä olisi mielenkiintoista. Mä olin itse, mulla oli semmoinen onni, että mä pääsin tulevaisuusvaliokunnan tämmöisen ikääntymisen tulevaisuuksia työryhmään. Aivan mahtavaa olla siellä, koska siellä oli superasiantuntijoita, Heikki Hiilamo, Anna Rotkirsia. Mä sanoin heille, että mä olisin maksanut, että mä pääsin kuuntelemaan heitä. Että aivan upeaa, tämä oppi tosi paljon siinä. Ja me paljon keskusteltiin siinä, että minkälaiset on ne työnkuvat sitten, jos se jaksaa työskennellä vielä vanhana. Sen osalta, että mitä meidän pitäisi tehdä työn sisällöille, että me mahdollistetaan tämä. Kun sä sanoit, että niin kuin tavallaan mennään itse asiaan, että ei puhuta siellä yläpilvessä siitä työkyvystä, vaan mitä se tarkoittaa ihan arjen tasolla. Niin muista molemmille teille haluaisin heittää sen kysymyksen. Miten te itse koette sen? Koska mä nostin itse siellä esiin esimerkiksi esimerkkejä, mitä siellä nousi, Clint Eastwood, joka vielä yli 90-vuotiaana ohjaa elokuvia. Sen osalta Ilkka Niiniluoto, meidän akateemikkomme, joka kun mä pääsin pitämään Ilkka Niiniluoto siis eläkepuheenvuoro ylioppilaskunnan puolesta. Silloin mä muistan, mä olin Ilkalle, kun Ilkka on siis samalta laitokselta kuin minä ja olemme ihan ystäviä. Sanotaan hirveällä ylpeydellä, koska olen erittäin, muistan kun tuli yliopisto, niin Ilkka otti mut vastaan. Siellä hän oli silloin rehtorina. En olisi uskonut siellä vielä sen jälkeen, että voi kutsua häntä ystäväkseni. Ystäväksi lähetän hänelle aina esimerkiksi uusimmat kirjat ja pyrin aina niin kuin aktiivisesti hänen kanssaan käymään keskustelua, kun kohtaa hänet. Niin hänen kaltaiset toimijat,
tämän tutkijaprofessorit, niin he tuntuu, että he eivät eläkkeelle ollenkaan. Mutta sitten me ruvettiin miettimään siinä, että onko tämä, mitä pitäisi tehdä muihin työnkuviin, että tämä sama asia mahdollistuisi, että ihminen halutessaan voi aidosti todeta, että niin kuin puhut juuri tästä 3. iästä, että mä haluan 3. iässä tehdä myös töitä. Niin mitä se edellyttäisi? Molempia kiinnostaisi, miten te näette, että mitä sitten työnkuville pitäisi tehdä? Mä en tiedä, onko se jo varmaan työnkuvat on yksi asia. Mä ehkä siirryn siitä syrjään ja mietin vaan, että sille organisaatiokulttuurien ja sitten sen johtamisen rooli, mä näen, että se vastuu kasvaa noista asioista. On kasvanut jo nyt tosi paljon ja tulee jatkossakin kasvamaan, koska sitten se tietynlainen se sanottu kestävä johtaminen, joka tarkoittaa nyt tässä tapauksessa sitä, ei ympäristöasiaa, vaan se, että ihmiset kestää ja säilyy niin sanottu mahdollisimman ehjinä sinne ja se mielenkiinto säilyy. Jyri otti esille tuossa sen sisäisen motivaation, psykologisen perustarpeiden asioita, että pystyttäisiin sitä kautta vahvemminkin ohjaamaan. Niin se jotenkin mä näen, että tämmöisen maallikkoajatteluna, että niin se ei ole automaattisesti ohjaisi sitten ihmisiä siihen, että se niin sanottu työkyvykkyys kasvaisi. Että jos me ollaan siinä tehokkuutta ihannoivassa maailmassa, jossa jokainen, joka kykenee juoksemaan kovempaa just sillä hetkellä, niin on se johtava ajatus, niin sit silloin me ei olla ehkä, tai siis se ei ole kestävää. Se homma. Voinko mä sanoa sitä tästä, että sä nostat esille itsemääräytymisteorian. Eli jos itsemääräytyminen työssä vahvistuisi, niin se voisi mahdollistaa sen, että työuria pystyisi kehittämään semmoisella tavalla, että ne oikeasti niissä pystyisi vielä työskentelemään vanhaa, että aidosti pystyisi tuomaan motivaatiotekijöitä, vahvistamaan sitä omaa osaamista ja vielä semmoisessa ympäristössä, mikä ruokkii tätä. Eli tavallaan se edellyttäisi, että se tavallaan toimintaympäristö reagoisi vahvemmin tämmöisiin inhimillisiin tarpeisiin. Oliko tämä se? Kyllä se on yksi tosi vahva tekijä. Ehkä se voi sanoa, että onko se yksi tosi vahva, onko se ainoa vahva tekijä siinä, että me pidetään ihmiset mieleltään terveinä ja just mitä tässä ollaan puhuttu, että halukkaina oppia uutta. Ettei niitä leimata eikä niille anneta liikaa. Että se tietynlainen, Reima käytit tuossa tätä urheilua, että se ylikuntoon ajaminen ja toisaalta yhtä lailla taas rappeutuma siinä, että ei tee yhtään mitään. Ja siinä välimaassa pitäisi pystyä taiteilemaan koko ajan työelämässäkin, ihan yhtä lailla kuin vaikka huippu-urheilussakin. Ja kun musta tämä kestävä työn elämä, niin se on musta tosi tärkeä asia tässä. Ja jotenkin, että se kestävä on sitä, että ei tuhlata resursseja, onnonresursseja, ei tuhlata ihmisten voimavaroja. Ja silloin pitäisi tunnistaa sitä, että missä me niitä ehkä tuhlataan. Että mikä ei ole niin kestävää. Ja sitten siinä ehkä tullaan kanssa tuohon, varmaan just tähän inhimillisten tarpeiden huomioimiseen, mutta myöskin siinä tullaan just siihen työn sälään ja sotkuun ja kaikkeen tähän. Ja silloin mun mielestä se, mitä kokenut työntekijä tai mitä tavallaan itsekin tällä vielä palkkatyössä ollessa mä sanoin, että mä toimitan, kun mulla on selkeä tilaus. Että pitää tietää se suunta ja tavoitteet. Ja silloin se on musta, ja sitten jotenkin se konteksti. Joo. Ja musta nämä on sellaisia asioita, että jotenkin nämä on tässä ajassa vähän hukassa. Ja se sitten kyllä saattaa työntää ihmisiä pois työstä. Että yksi mitä mä tekisin, niin selkeyttäisin sitä, että ihmiset tietää, että no niin, että me täällä tarjotaan tätä asiakkaille ja sitten voi peilata siihen, että okei, että mitä mä tarvin, että mä voin näitä asioita tarjota. Ja sitten johtajana miettii siihen kyllä sitä, että okei, että miten mä autan sitten mun ihmisiä onnistumaan, että he voi tarjota näitä asioita. Ja musta tämä koskee vähän kuin kaiken ikäisiä. Mutta se työn konteksti ja se suunta, niin se niin kuin pitäisi olla paljon selkeämpi, mitä se nykyään on. Ja ehkä vielä tuossa tehokkuuteen vielä, niin se, että kyllä mä oon nähnyt myös sitä, että kyllä että ihmiset aina väsyy siihen tehokkuuteen, vaan ne väsyy siihen tehottomuuteen. Tosi hyvä huomio. Eli se, että se niin kuin jotenkin se tehokkuus, niin kuin se olisi jotenkin, että se olisi niin vain huono juttu.
Siis aikaansaajammehan me kaikki Niin, halutaan no olla. kyllä. Niin aikaansaamattomuus on harvoin, hyödyksi. Niin, joo. Että me puhutaan ehkä, niin kuin tässäkin näkee, että kuinka tärkeää, millä termeillä puhutaan ja miten se vaikuttaa ymmärrykseen. Mutta selkeästi niin kuin tuntuu, että minusta on hyvä tuo Jyri sun nosto, että niin kuin fokus siihen itse arkeen, että sieltä niitä ratkaisuja löytyy. Mitä onko sä kohdannut jossain urallas semmoisia jotain hyviä esimerkkejä sen osalta, että millä tavalla on luotu työympäristöön mahdollisuutta, että siellä kestää paremmin. Ja nostettiin esille, että työntekijät uupuu, että me tavallaan Petskun nosti, että poltetaan tietyllä tavalla ihmiset loppuun, että sitten kun ne tavallaan lähestyy tämä 3. ikä, niin se on vähän niin kuin ihminen, niin kuin Noel Gallagher kuvasi kappaleessa, että sä oot niin kulunut, että susta ei enää jää varjoakaan seinälle, kun aurinko osuu suhun. Mielestäni se on hyvä kuvaus siitä. Niin tuleeko sulle mieleen jotakin hyviä, tiedän, että olet paljon työskennellyt välissä, mikä suosituksia jopa, ja Petsku kanssa sullekin, että mitä tulee mieleen? No, siis monet hyvät jutut, niin nehän kääntyy vähän huonoksi, kun jotenkin sitten ymmärretään väärin tai jotakin tehdään niin kuin liian välinekeskeisesti. Mutta kyllä mä niin semmoisia hyviä esimerkkejä muistan vaikka jostakin, että kun on vaikka jotain prosesseja liinattu, niin sillä saatu sitten semmoista sujuvuutta ja mieltä ja järkeä siihen tekemiseen. Ja myöskin niin kuin jotenkin tätä työoloja saatu parannettua ja sitten se on ergonomisempaa ja ei ota sillä selkään tai jalkoihin samalla lailla. Että jotenkin, että se sujuvuuden parantaminen on ainakin yksi. Ja siinäkin jotenkin se ajatus, että että kun me tällainen tehdään ja meillä on työssä tämmöiset liittymäpinnat ja näin se työ niin kuin virtaa, niin sitten se tuottaa jotain hyvää sinne asiakkaillekin ja mun työpäivä sujuu hyvin. Että ainakin tällaiset hankkeet. Mitä mieltä sä olette tämmöisestä, että pystyy antaa irtiottoja arjesta? Mä oon itse pohtunut, monesti nähdään, että ihmisillä on esimerkiksi mahdollisuus uudenlaiseen koulutukseen, uudenlaiseen niin kuin avaukseen, vuorotteluvapaaseen. Nyt puhutaan varmaan Kuunperon aikuiskoulutustuki, joka mä nostan tässä esille. Näitä mahdollisuuksia. Mä muistan itselleni esimerkiksi oli aivan mahtavaa, että mä pidin pitkät isyysvapaat. Olen sitä mieltä, että se oli maailman parhaiten käytettyä aikaa sen osalta. Niin kuin äitini aina totesi esimerkiksi, niin kuin puhuttiin lapsena olemisen ja nuoruudesta ja myös opiskeluista, että töissä ehtii olla koko elämänsä. Niin sen takia mä muistan, että itsekin opiskelussa otin äitin neuvosta vaariin ja totesin sieltä, että opiskeluaika on ainutlaatuista aikaa elämässä, joten enpä sillä tavalla niin kuin tietoisesti pyrkytä mahdollisimman nopeasti ulos sieltä. Totta kai voidaan sanoa, että siitäkin on tietysti rajansa, että sitten tulee aika, jolloin kannattaa mennä työelämään. Mutta miten te koette tämän, jos mä heitän tämmöisen, että myös semmoinen niin kuin säännöllisesti mahdollisuus ottaa etäisyyttä ja irtaantua on itse asiassa hyvä asia pitkässä juoksussa? Ja siis töistä irtautuminen on tosi, siis puhutaan sitä balanssista tasapainosta. Ja sitten taas kerran mä näen sen niin kuin tosi yksilöllisenä juttuna. Eli toiselle riittää se vartti ja toiselle riittää viikonloppu palautumiseen. Ja toisaalta myöskin siinä on pelko aina siitä harhasta, että olen palautunut jo ja sitten sä et olekaan palautunut siitä. Mutta mä näen, että tietyllä tavalla ihmisille pitäisi suoda tietty vapaus siihen, menee se ehkä sen luottamuksenkin kautta, että niihin luotetaan, ja sitten itse pystyisivät rakentamaan. Nyt oli konditiolin muoto ihan tarkoituksella tässä, että pystyisivät rakentamaan sellaisen, että siellä on sitä ilmaa, eli sitä happea hengitettäväkseen, joka on kuitenkin niin kuin se elintärkeä osa taas sitä, että jos me mennään kohti sitä niin kuin 3. ikää käytännössä, että sä säilyt. Niin kuin, mä kirjoitin tuossa jossain vaiheessa ylös, että niin kuin kenenkä vastuulla on kysymys, nyt on takaisin ehkä Reimalle ja Yrille kanssa, että kenenkä vastuu on se, että ihmiset säilyy palkanmaksukykyisen arvoisina. Että niille niin kuin, kannattaa maksaa palkkaa. Että kenen vastuulla se on sitten siinä. Ihmisellä on toki itsellään iso vastuu siinä, mutta jotenkin linkittyy nyt tuohon, mitä sä kysyit kanssa siinä, että irtiottoja, mitä irtiottoja itselle tarvii. Mä muistan mun hektisimmässä vaiheessa, kun mä tein töitä, niin mun irtiotot oli se, että minä hölmö ajoin yhden illan tai iltapäivän aikana 400 kilometriä, 200 kilometriä yhteen suuntaan ja toinen 200 kilometriä takaisin, kävin katsomassa pojan futismatsia. Esimerkiksi. Ja joku sanoi, että ihan kaistapäistä, mutta luoja, että se oli ihanaa. Mä sain olla yksin. Joo, ehkä oli jonkun verran työasioita siinä. Ja sitten mä kävin katsoa se fudismatsi, josta mä nautin. Ja sitten mä ajelin takaisin ja sitten mä rupesin liukumaan siitä. Ja niin kuin
kello rupesi olemaan jo monta. Tämä on hyvä nosto, koska mä tunnistan, että itse vietään ruuhkavuosia tai elän ruuhkavuosia sen osalta. Ja ainoa hetki, jolloin ne ehkä tavallaan kuormitus nousi liiaksi, oli se mun työuupumushetki. Petsku muistaa, se me oltiin läheisiä työkavereita siinä vaiheessa tehtiin. Et siinä vaiheessa se oli liikaa. Mä oon usein sanonutkin tavallaan, kun sä puhuit tuossa, että tavallaan, että vaikka sä oot kuinka väsynyt, mutta jos sulla niinku tietyllä tavalla ei ole, niin kuin puhutaan uupumuksen, puhutaan jo semmoisen niinku tilasta, joka on jo fyysinen sieltä niin henkisesti raskas, että siinä ei voida odottaa samanlaista toimijuutta kuin normaalissa tilanteessa. Niin mä ymmärrän tonne, että millä tavalla se oli jopa niinku tavallaan positiivinen asia. Vaikka se oli terapeuttisessa se hetki. Sä pystyt kalenterista katsomaan, alright, nyt on peli Mikkelissä, nyt on Kotkassa, hei mä lähden sinne. Sitten sä rakensit sen kalenterin ennakkoon niin, että sulla oli se hetki. Ja jos sulla oli työasioita, niin sitten sä hoidit sillä menomatkalla pari puhelua ja se oli siinä. Ja loppumatka oli sitten siinä, sä tiesit, että kohta sä pääsit katsoa kudista. Siis mä teen viikonloppuisin säännöllisesti pojan kanssa retkiä. Just sieltä, että vaikka saattaisi ajatella, että kovalla kuormituksella mennä, haastava tilanne markkinoilla tällä hetkellä. Mutta se tulee vähän kuin Jari Hakanen sanoi hyvin tuosta, jos sulla haluaa saada työnimua. Että joskus on parempi sen sijaan, että ruvetaan leikkaamaan, vaan otat jotain mielekästä päälle. Että se mielekkyyden merkitys on niin iso, että se vaikuttaa jopa sillä tavalla siinä tilanteessa. Ja kyllä tuossa kaiken kaikkiaan tulee mieleen niin sitä, jos tuohon jatkaa, mitä sanoit nyt tästä huokosuudesta. Että se huokosuus on tärkeää, että jos nyt 70-vuotiaaksi niin kun yhä useampi töitä tekee, niin se pitäisi niin pitkin sitä työuraa olla sitä huokosuutta. Ja silloin se voi olla tällaisia, niin kuin, silloin me tullaan taas tähän muista, että minkälaisia niin kuin yksilöllisiä oppimisen polkuja sitten ihmisille luodaan tai heidän kanssaan luodaan. Ja sitten ehkä vielä toi autolla ajaminen, niin kanssa mulla yksi toimitusjohtaja sanoi, että semmoisessa vaiheessa hän oli, että ainoa missä hän sai ajatella oli autossa. Ja taisi olla vessassa, mutta niin kuin lähinnä, niin kuin, että jotenkin, että siitä kun näkee, että se huokosuus on pois niin kuin kokonaan. Ja sitten kuitenkin se työ on sitten semmoista, missä pitäisi niin ajatella. Mä tykkään tuosta huokosuussanasta, se on hyvä, sä kaivot sen esille, koska silloin kun se on eka kerran kuullut se kolahti ja nyt se taas kerran tuli niin valunpostina kolahti, että se on tosi tärkeää, että siinä on niin semmoista, se on vähän kuin pesusieni, että tietyssä hetkessä sä saat täyteen sen vettä, sitten sä pystyt puristamaan sen veden pois ja sitten kun se on kuiva, niin se on tosi huokonen käytännössä, kevyt. Hei, seuraava kysymys tässä, ennen kuin me mennään, meillä on siis vierailija tulossa tänne, että otetaan hänen yhteyttä, niin mulla on semmoinen kysymys, mikä mulle itselleni on mietitty, että minkä ikäisenä työelämässä saa vaihtaa alaa tai muuttaa vielä kurssia, ja tämä tuli mulle itselleni siinä, koska mä oon itse vähän tuskastellut sitten omalla urapolullani tai omassa työssäni sen takia, että toimiala on niin vaikeuksia. Tässä puhutaan ihan suoraan, että toimiala on niin suhdanneherkkä ja olen huomannut, että kuinka kauan sitä mä teen siis esiintyvää työtä, joka on hyvin kuluttavaa sen osalta. Ja mä itse rupesin miettimään yhdessä vaiheessa tuossa, kun oli pahin tilanne itselleni päällä, että onko mä vaan nyt välttämättä sidottu. Tiedättekö, mutta on kahlitittu tähän toimialaan, tähän osaamiseen, mikä mulla on. Mä tajusin, että monet odottaa, tai on semmoinen tietynlainen ennakko-odotus, että 43-vuotias on jo valinnut sen uransa. Ja mä huomasin, että muuhun suhtaudutaan eri tavalla, kun siinä on iso ero nuoreen vähän päälle 30-vuotiaaseen, joka nähdään, että tietyllä tavalla, puhuttiin näistä elämänvaista, nähdään, että hänellä on kaikki mahdollisuudet. 40 niin tuntuu siltä, että niitä mahdollisuuksia on ammuttu jo pois. Mä tiedän, että te saatatte nähdä vielä eri tavalla kokemuksenne kautta, mutta miten te koette tämän, että tavallaan tämmöisen uranvaihto tai alanvaihto, kun puhut kuitenkin juuri sen kokemuksen merkitys on siinä, että sä pystyt käyttämään sitä, että sä tavallaan jalostat sitä, ja että jos se on sitä, että vuosi sinne, vuosi tänne tyylisellä, niin sulle ei kerry niitä kokemuksen hyötyjä, niin mikä on se tietyllä tavalla tämmöinen, onko siinä joku takaraja, jolloin että hei, nyt sun pelikortit on tossa? Musta siinä ei ole mitään takarajaa, mutta se takarajat voi tulla sitten niin kuin näiden asenteiden ja tällaisten kautta, että sä et niin kuin saat töitä. Ja sehän nyt tässä ajassa on sitten, että niin kuin 5-vitoset varsinkin ja muut, niin on niin vaikea työllistyä. Niin silloin kun on töissä, niin monet voi oikein hyvin. Ja ehkä niinku semmoinen, mikä tulee tuosta mieleen, että niinku että siinähän on myöskin tämmöinen niinku kärvistely sitten, niinku kärvistellään sellaisissa töissä, missä ei oikein enää niinku viihdykään, ja sitten tulee sellainen kultainen häkki. Joo. Ja sitten se on niinku,
musta se on asia kanssa, että se pitää vaan niin tunnistaa, että okei, että mä nyt oon täällä häkissä, mutta tämä ei ole kenenkään muun vika. Ja sille voi tehdä jotakin, jos sille voi tehdä. Mutta tuosta vaihdosta, niin mä itse tänne eläkeyhtiömaailmaan niin kuin 42-vuotiaana siellä. Okei, samoin se kuin minä. Ei se nyt ollut, ja niin se oli aika uutta, ja tuolta järjestöpuolelta tuli. Ja sitten se taas miettii, että ja 20 vuotta kuitenkin eihän siinä olla sitten niin yli, että ihan sitä ehtii tehdä monenlaista. Mutta joo, että ainakin, ja ehkä niin kuin se, mikä niin kuin tuosta, että siitä kokemuksesta, niin mikä kanssa on jotenkin huomannut, että tässä ajassa niin kyllähän niin kuin yllättävät asiat sit saattaa yhdistyä niin kuin yllättävällä tavalla. Ja niistä on sitten tulee jotain uutta hyödyllistä. Mä ehkä, ei mulla ole oikeastaan mitään hirveästi lisättävää, mutta ehkä mä jäin miettimään just sitä osaa, että vähän tämmöistä vastuukysymystä, että onko yhteiskunnalla vastuu siitä, niin kuin, tai mikä on yhteiskunnan vastuu siitä, että nämä plus 50 mahdolliset työttömät, niin etteivät joudu tilanteeseen, että siellä vaihtoehtoja alkaa olla niin hirveän vähän. Että on kannattavampaa olla ansiosidonnaisella, aika moni on kuitenkin, jos on pitkän työuran tehnyt, yhtäkkiä työt päättyy siinä 60 kynnyksellä vaikka niin ansiosidonnaisella kannattaa olla niin kuin rahallisesti mieluummin kuin hakeutua jonnekin muualle, että se vahva uteliaisuus toki voi ajaa sen ohi ja sen yli, mutta ihan tämmöiset taloudelliset normit saattaa tulla vastaan. Ja sitten kuitenkin kun yhteiskunta yleisesti haluaa työikien kasvavan. Jotenkin tässä on paradoksi-ilmiö yhtä lailla, että niin, miten pitäisi kasvaa, kaikki pitäisi tehdä 70 töitä, mutta sitten työt loppuu jo 15 vuotta ennen sitä 70. Kukaan ei ota töihin. Niin jotenkin tämä on minusta kummallinen. Hyvä, koska vahva vastuuhan edellyttää sitä, että sä pystyt oikeasti vaikuttamaan asioihin. Niin kuin tekin nostitte esille, että jos sitten todellisuus on semmoinen, että sulla ei ole mitään mahdollisuutta siihen, ja se tuleekin sitä kautta, vaikka se on kuinka aktiivinen, sulle itsellesi todetaan, että hei, että sori, että sä oot päivittynyt ulos. Ja tähän liittyen meillä olisi nyt vierailija, että me haluttaisiin soittaa Stadin mummolle, ja kysyä hän on kokemusasiantuntija näistä asioista, niin kysyä häneltä semmoista kysymystä, että miltä tuntuu saada potkut yli 50-vuotiaana, minkälainen kokemus se on ja miltä se tilanne ja maailma näyttää siinä tilanteessa. No mitä nyt? Moi, hei Reima täällä kahvihuoneen kuninkaallisista. Me puhuttiin, että me soitettaisiin sulle, kun sä kerrot, että sulla olisi hyvää tarinaa kerrottavana siitä, että miltä tuntuu, että sitten kun on esimerkiksi semmoisessa tilanteessa, että on jo ikää ja kokemusta kertynyt ja yhtäkkiä ilmoitetaan, että työt loppuu, niin haluaisitko sä vähän Stadin mummo avata meille tätä sun tilannetta ja miltä se tuntui sitten siinä hetkessä? No ensinnäkään niitähän ei ilmoitettu yhtäkkiä. Ne on 8 viikon YT-neuvottelut, jotka käytiin. 8 viikon ajan V-käyrä nousee ihan tappiin. Siihen voit luottaa. Myös nuoremmilla, ei edes vaan silloin, kun on jo ikää. Mutta silloin, kun on ikää, niin hei, sitä tippuu aivan tyhjän päälle. Ja ihmettelee vaan, että mitä hittoa, mistä muka löytyy duunia vielä? Niin minkä ikäinen sä olit silloin, kun tämä tapahtui? Mä olin just täyttänyt 55. Ja millä tavalla se näkyy sillä tavalla, että sanotaan odotushorisontissa siinä tilanteessa, kun on 55-vuotias, kova ammattilainen, mutta sitten yhtäkkiä niin sanotusti vedetään, niin kuin sanoit, matto alta? No siis näkymähän on tosi lyhyt. Ei siis voi yhtään ajatella, että mihinköhän sijoittuisi, mistä löytyisi duunia. Ja mulla oli ajatus, että mä otan mitä tahansa duunia vastaan, ja otinkin. Onko siinä tilanteessa se, kun ajattelee, että säkin olet niin kuin kova ammattilainen ollut siinä, mitä olet tehnyt, että se ei ole niinkään, että olisi epäusko siihen omaan osaamiseen, vai onko se enemmän sitä, että mitenkä suhun suhtaudutaan johtuen niistä lähtökohdista, jotka liittyy esimerkiksi, että et ole enää niin nuori, ja ajatuksena on sitten tavallaan, että olet kuitenkin tietyllä tavalla kohtapuoliin poistumassa työelämässä, niin näkyykö tämmöinen tekijä siinä, vai mikä siinä oli se vaikuttava tekijä, että tuntui vähän epätoivoiselta se tilanne? Kyllä se enimmäkseen se oli omien korvien välissä siinä hetkessä, koska mulla ei ollut mitään kokemusta pitkään aikaan työnhausta, eli niin kuin, todella uuden edessä. Ja jokuisia haastatteluja tuli,
joihinkin työhakemuksiin ja sitten yksi prosessi etenekin kyllä maaliin saakka. Aika nopeasti oli se realismi edessä, että palkka suunnilleen puoliintuu. Myöskin ne edut, mitä siellä kultaisessa häkissä pitkässä työurassa oli kertynyt, kuten pitkät lomat ja sen kaltaiset asiat, niin kaikki ne katos. Maailma oli aika pirun paljon raaempi sitten ulkopuolella sen ison organisaation, että joutui ikään kuin kohtaamaan viidakon lait. Mutta sä sitten selvisit niistä viidakon laista, että niin tilanne taitaa olla niin, että eikö se ole niin, että kohta on jo eläkepäivät edessä ja etkä syrjäytynyt kokonaan pois työelämästä? Joo, kovin montaa työttömyyspäivää mulle ei ole kertynyt sitten tähän niin kuin vajaaseen 10 vuoteen, mikä on ihan sikamainen onni, mutta kyllä se myöskin johtuu siitä, että niin kuin sanoin, niin kun on valmis ottamaan vähän erityyppisiä duuneja ja katsomaan silleen niin kuin miten se nostaa sen pään sieltä pensaasta, missä on sitä pidellyt niin kuin pitkän aikaa. Kyllä niitä mahdollisuuksiakin sitten löytyy. Ja on ollut kyllä pirun hauskaakin välillä. Jes, ja tämähän liittyy vähän siihen, mitä Jyri ja Petsukin tässä on puhunut meidän kanssa siitä, että niin kuin valmiuteen ottaa vielä yksi ura. Mehän puhuttiin tässä aikaisemmin, että minkä ikäisenä voi aloittaa uuden uran. Että tavallaan tapahtuuko tämä sulle silloin 5-5? No joo, itse asiassa kyllä. Se vanha niin kuin, joltain osin ja tietysti sitä osaamista, mitä oli kertynyt, pystyi hyödyntämään. Mutta piti katsoa aivan toisia toimialoja ja ennen kaikkea niin kuin uusin silmin miettiä, että mitä voisi vielä tehdä. Ja itse asiassa kyllä mä ajattelin aloittaa uuden uran vielä tässä, kun mä jään eläkkeellekin. Aivan loistavaa. Tämä on se 3. ikä, mistä Jyri on tässä puhunut sen osalta, että meillähän on tosi paljon osaavia ihmisiä, jotka tietyllä tavalla, jos me ajatellaan, että niin kuin sanotaan niin kuin sukupolvi sitten, mennään niin kuin tavallaan 30-40 vuotta taaksepäin, niin esimerkiksi iässä, kun oltiin 65-vuotiaita, niin oltiin hyvin erilaisessa niin kuin valmiudessa tai jaksamisen osalta, osaamisen osalta, niin loppuun tämmöinen kysymys Stadin mummolle, että mitä sä koet, että osataanko me käyttää riittävästi hyväkseen ikääntyneiden ihmisten osaamista, ja mikä sun mielestä olisi paras tapa sitten kehittää tätä tavallaan meidän ajattelua suhteessa siihen, että miten me saadaan hyödynnettyä kaikkea sitä osaamista, mitä meiltä löytyy. Ihmiset, jotka esimerkiksi menee tähän 3. ikään, mistä Jyri on puhunut. Pirun hyvä kysymys. Mutta mulla ei hirveän hyvää vastausta siihen vielä ole. Mutta näitähän on näitä 55 Rise and Shine ja tämän tyyppisiä liikkeitä, jotka nostaa hyvin sitä, että hei, ei me nyt ihan senileiksi vielä heittäydytä. Ja että niille, joilla on terveyttä, on myös usein tahtotilaa pysyä mukana työelämässä. Mutta sen voi modata. Sen ei tarvitse olla just sitä, mitä se on aiemmin ollut, vaan se voi olla myös jotain ihan muuta. Jes, hei kiitoksia Stadin mummon vierailussa tässä kahvihuoneen kuninkaallisissa ja toivottavasti nähdään sua jatkossakin täällä paikalla. Hei, ilo oli mun puolella. Nähdään. No hei, tuossa jo aikanaan tuli mulle yksi asia mieleen, tai jäin pohtimaan, heitän taas pallon ehkä ilmaan tähän meille kaikille tietyllä tavalla, että kun puhuttiin siitä, hetki aikaisemmin puhuttiin siitä, että ihmiset, se mielenkiinto työtä kohtaan ja halukkuus työtä kohtaan ja sitten yhtä lailla tämä ikääntymisen paine tehdä töitä pitkään, niin missä meillä loppujen lopuksi on se ongelma? Onko meillä ongelma nyt siinä, pidetään tämä 3. ikätermi siellä, vai onko meillä ongelma siellä nuorissa? Mä en osaa sanoa, mutta kun sulla on toi työelämän kautta sieltä varmasta, niin onko sieltä nähtävissä mitään, että kun siellähän on, me tiedetään, että nuorilla on vaikeuksia päästä työelämään sisälle, ja sitten se, että se kiinnostavuuden löytäminen, mikä mua oikeasti kiinnostaa siellä, ja sitten ehkä sekin, että se tietynlainen levottomuus siellä sitten, että voi olla, että lyhyessä ajassa ennen 2-5 sä oot useamman kokeillut erilaisia juttuja. Ja onko se huonosta vai hyvästä, että sä siinä vaiheessa juurru, että kun meillä ei ole enää sitä moodia, että meet 20-vuotiaana töihin ja 40-vuotiaana saat 20-vuotis muistomerkin jonkun, saat sitten työpaikalta ja sitten joskus saat sen kultakello sitten siinä, että meillä ei ole tätä maailmaa. Ja mä mietin, että kummassa se on. Pitääkö meillä olla enemmän huolissaan niistä nuorista vai sitten näistä, jotka ikääntyy?
Joo, yksi semmoinen, mikä tuossa tulee mieleen, niin mä kerran tein jotakin tällaista verkkomateriaalia kokoisin niin kuin vähän niin kuin työelämän ongelmista ja siellä varmassa ollessani ja millaista meillä on. Ja sitten jotenkin ne näyttäytyy ne ongelmat semmoisena, että nuorten kanssa on ongelmia ja sitten ikääntyvien kanssa on ongelmia ja sitten on vielä niin kuin tämä monikulttuurisuus, että myös niin kuin maahanmuuttajien kanssa on niin kuin haasteita. Niin sitten mä katson, sitten sitä materiaalia ei löyty ja sitten sitä oli mulla edessä siinä. Sitten mä katson, että no kaikki nämä on niin kuin ongelmia, niin siis mikä se on se normi? Että onko se, kuka se on sitten se, kenen kanssa ei ole ongelmia? Niin, että jotenkin, että se on niinku yksi semmoinen asia, joka musta pitäisi vähän niinku, se on jotenkin sillä pöydän alla piilossa se normi. Että mitä me oikeastaan niinku odotetaan. Ja sitten on nuoret, niin yksi henkilöstöjohtaja sanoi musta hirveän hienosti, että heillä on keski-ikä oli 25. Niin sanoi, että me tehdään töitä ihmisten kanssa, jotka kokevat asioita ensimmäistä kertaa. Ja että tämä on niin kuin sillä lailla vastuullista ja sitten tietysti esihenkilölle myös aika paineistettu välillä. Mutta että hienosti sanottu. Ja sitten nuoret, vielä se suhtautuminen nuoriin, niin se on musta välillä semmoista hirveän niin kuin setä- ja tätimäistä. Että me ollaan niin kuin jotenkin semmoista pöydissä tässä ollut, että mä sitten kysyn, että niin kuin, eikö kukaan niin kuin tunne ketään nuoria? Että meillä on kotonakin noita. Jotenkin otetaan ne samalla lailla niin kuin tikun nokkaan, niin kuin me otetaan niin kuin ikääntyvät. Ja ehkä tuohon vielä, että tämä nuorten tämmöinen niin sitoutuminen työpaikkaan tai näin, niin sehän on monesti ihan niin kuin jotenkin järkevää, että toimitaan siten kun toimitaan, koska eihän meillä ole tarjota muuta. Niin toimii siinä maailmassa ihan fiksusti mun mielestä. Ja sitten se panostus, mitä heihin tehdään, niin sehän käytännössä maksaa takaisin. Kyllä. Ja sitten taas kun mennään sinne just kolmanteen ikään niin sanotusti mennään, niin kaikki hyvä, mitä silloin on tehty, niin todennäköisesti tulee jopa ihan korkeaksi. Ja ehkä niin kuin se kanssa, mikä niin kuin näkee, että mitä siis nuoret ja sitten ehkä tällaiset meikäläisikäiset odottaa, niin kyllähän me on ihan samoja asioita, että ainakin nuoret, kenen kanssa mä oon jutellut näistä, niin siellä tulee tämä, että odotetaan niin kuin selkeyttä, että on niin kuin selkeitä ja semmoista jämptiä johtamista ja tällaisia asioita. Ja en mä tiedä, että jos mä oon se normi tässä eniten, niin eroaako munkaan toiveet sitten niin kauheasti. Ainoa, mitä mä oon huomannut, mikä liittyy esimerkiksi moneen juttuun, on tietty ehkä tämä tämmöinen ruuhkavuosivaihe, että sun fokus on enemmän muissa kuin itsessäsi. Ja sitten näissä muissa vaiheissa pystyy taas siirtymään enemmän sen fokuksen itseensä. Tosi hyvä nosto tämä kysymys, kun me puhutaan tästä, mikä liittyy vanhenemiseen, ikääntyvään väestöön, niin se on kokonaisvaltainen. Se tavallaan koskee kaikkea, koska se on tietyllä tavalla meidän jokaisen tulevaisuudessa. Mun laskin tähän loppuun tämmöinen kysymys sitten, että kun mennään viimeiseen osioon, niin sen osalta niin mennään näihin elämän viimeisiin vuosiin. Jyri, puhut 3. ja 4. iästä. Mutta mä haluaisin kuitenkin kysyä tämmöisen, mitä Petsku vähän tuossa jo sivusi, että milloin on oikeus astua pois työelämän oravan pyörästä? Et sen osalta, että pitääkö eläkkeelläkin jaksaa kehittää itseään, juosta pääkolmantena jalkana. Ja tämä on se, että mä kysyn tätä, että työtä ehkä ylikorostetaan meidän yhteiskunnassa. Arvotutkimukset vahvistaa sen, että ei työ ole niin tärkeä arvo ihmiselle henkilökohtaisesti. Se on tärkeä arvo meidän julkisessa keskustelussa. Ihmiset luulee, että kaikkien pitää olla, niin kuin, työn pitää olla kaikessa ykkösenä. Ja sitten kun heillä henkilökohtaisesti kysyy, ja mun mielestä se olisi traaginen tapa, jos ollut kysytään, että mikä sun elämässä on ollut tärkeää, rupeaisi puhumaan työstä. Niin mä sanoisin, että tässä on aika traaginen henkilö, koska itselleni suurin osa elämän tärkeistä asioista ei liity työhön, tai jotka oikeasti kun ruvetaan puhumaan, että millä on se isoin merkitys sen osalta, niin mä pohdin tässä, että niin kuin tavallaan myös sitä oikeutta, että koska voi sanoa, että olet työsi tehnyt, onko se Jyri se 4. ikä, ja tuleeko tämä 4. ikä ihmisellä eri aikaan, ja juuri tämä, että puhuin just esimerkiksi, Ilkka Niiniluodosta, joka mulle sanoi jäähyväispuheeseen kommentoi, että en minä ole lähdössä mihinkään. Nythän emerityksenä on hyvä tehdä tutkimusta, että kaikki muu sälä lähtee pois. Että tietyllä tavalla, että hänhän on vähän etuoikeutta, ei vähän, vaan paljon etuoikeutettu. Että moni ihminen on sillä tavalla etuoikeutettu, on käynyt hyvä tuuri, asiat on mennyt nappiin, on syntynyt oikeaan tilanteeseen oikeaan aikaan. Ja esimerkiksi juuri nämä Clint Eastwoodit vastaavat muut sen osalta, se ei ole pelkästään itsestään kiinni, vaan myös siitä, että olosuhteista sen osalta, että heillä on mahdollisuus siihen, että mielekkäällä tavalla voi niin kuin tavallaan kuolla työnsä ääressä. Mutta miten te suhtaudutte tuohon, että minkälaisissa tilanteissa tai voi sanoa, että hei, nyt sulla on ihan oikeus niin kuin viettää niitä sitä 4. ikää tai semmoista, että nyt sulla on oikeus, että sun ei tarvitse keskittyä työhön. Kyllä, musta niin kuin se, että
tuohan on se, että jos niin kuin se, tavallaan ne pelimerkit muuten on kunnossa, että on terveyttä ja on niin kuin eläke riittää ja tällä lailla, niin silloin senhän voi sanoa vaikka heti, että ei, että musta on hirveän yksilöllinen asia. Että ei eläkkeellä missään nimessä tarvitse tehdä niin kuin palkkatyötä, jos ei halua tai ei pysty tai ei kiinnosta. Mutta voi olla muuten hyödyksi. Että kyllä ihmiset kuitenkin tarpeellisia haluaa jollakin lailla olla. Ja ehkä tässä on myös kyse niin kuin, vähän niin kuin identiteetistä myös siinä kolmannessa iästä. Mikä se mun identiteetti on? Että onko se niin kuin, mulla toimittajakavereita, niin ne on toimittajia niin kuin ikuisesti. Joo. Otatko se eläkeläisen identiteetti vai onko mä oon pappa, niin onko se, ei se nyt ihan riitä koko identiteetiksi mulle se pappakaan. Mutta se on tosi tärkeä. Se on hirveän, ja ihan upea, ihan mielettömän hieno juttu se. Mutta tämä on niin kuin yksi asia, mutta se 4. ikä, niin sehän on kuitenkin sitten niin hoivan aikaa. Että se on käytännössä saattaa olla Suomessa niin kuin, kestää niin kuin vaikka 3 vuotta tai 1-3 vuotta, jolloin se elämä on jo taas niin kuin ihan erilaista. Että silloin sä oot niin kuin, tullaan tällaisiin kysymyksiin, että kun sä oot riippuvainen ja voiko sä luottaa, että sä saat sitä tukea, mitä tarvit. Ja tavallaan tulee tämä läheistenkin huoli, että saako se mun vanhempi esimerkiksi sitä tukea. Ja sitten tässähän me tullaan yhteen asiaan, mikä vielä liittyy myöskin tähän niin kuin työelämästä pois työntäviin tekijöihin, on tämä läheishoiva. Että meillä on kuitenkin 700 000 suomalaista, jotka jollakin lailla on niin kuin läheishoivan haasteiden kanssa tekemisissä. Että huolehtii puolisostaan tai vanhemmistaan tai muuta, niin miten tämä yhdistetään sitten siihen palkkatyöhön. Ja tämähän on yksi asia, mikä liittyy myös siihen kolmanteen ikään, että sulla on niitä vastuita. Joo, toi on tosi hyvä. Ja se on musta hirveän tärkeä asia, että kun miettii just niitä ruuhkavuosia, niin tulee niin kuin uudet ruuhkavuodet. Joo. Joo, se on jännä. Sitä ei niinku itse osannut laskea ollenkaan. Että just niin kuin rupesi olemaan, että lapset pärjää jo itsenäisesti, niin seuraavaksi alkoi yhtäkkiä niinku tuolla horisontissa kiitumaan sitten se, että mun pitää pitää huolia vanhemmista niin siinä sitten. Ja se on ihan kanssa niin kuin yhteiskunta ei hirveästi valmista meitä siihen, vaan sitten se yhtäkkiä tippuu, se tulee sairauksien, loukkaantumisten, minkä tahansa myötä se tupsahtaa sitten sinne ja sitten sä joudut tekemään vastuuta, ottaa sen vastuun sitten siinä. Mä jäin miettimään kysymystä myöskin siltäkin kannalta, että kun me eletään ehkä semmoista, niin kuin täällä on eletty viimeisen 10 vuotta sitä pientä murrosta, että meidän on niin kuin vahvasti, ehkä niin kuin puhun meistä nyt, tarkoitan niin kuin sukupolvea joku 50-60-luvulla syntyneitä, opetettu siihen, että sinne noin 60-vuotiaaseen, ja sitten se loppuu. Ja sitten se loppuu. Ja nythän tehtiin niin kuin ensimmäinen iso päätös tuossa, milloin se on, vai 10 vuotta sitten tehtiin ensimmäinen iso sysäys, eläkeikää siirrettiin. Ja nythän se on, niin kuin voisi sanoa näin, että jos ei nyt viikoittain, niin kuukausittain on iltapäivälehdissä tai jossain lehdessä lukee artikkeli, jossa keskustellaan eläkeiästä ja sen niin kuin, ehkä tämmöisestä niin kuin, siirtymisestä eteenpäin koko ajan. Se on vähän kuin vinttikoira kisoissa, se jänis juoksee koko edessä. Niin tämä on mun mielestä kanssa tosi niin kuin iso ja mielenkiintoinen termi. Ja sitten sitä kautta mä taas tungen mukaan tähän sen nuorison, että mitä paineita me tuodaan heille, kun me kirjoitetaan julkisesti tuolla, että onko rahaa olemassa. Joo, siis sitten kun te olette eläkkeellä. Ja kyllähän mäkin sitä välillä on käyttänyt niin kuin ystävällisenä pelotteena lapsille, että pistäkää jemmaan, koska me ei ikinä tiedetä, mitä teillä on sitten siinä vaiheessa, kun te olette 65. Tässä on tämä, mitä Jyrin varmaan asiantuntija menee, tämä sukupolvisopimus, mikä on suomalaisessa eläkejärjestelmässä. Että niitä rahoja ei tavallaan ole missään, vaan seuraava sukupolvi on sitoutunut maksamaan se. Että se on luottamusta, se on niin kuin tavallaan tämä diili tämän osalta. Ja sen takia tässähän on tosi tärkeää, että kaikki sukupolvet otetaan mukaan tähän keskusteluun. Kyllä, se on tosi tärkeä asia. Ja ehkä tuohon vielä just tähän 60, että silloin kaikki niin kuin loppuu, niin semmoinen, mikä mä huomasin oikeastaan nyt vasta niin kuin talvella, sitten, että mä itsekin olen niin viime vuoden valmistautunut tosiaan siihen, että työelämän kaari niin kuin päättyy. Että jotenkin se ajatus, että on niin kuin kaari. Joo. Ja se on vähän niin kuin tämmöinen, että meillä on vähän tämmöinen niin kuin muutenkin ehkä tämmöinen tragedian tällainen niin kuin dramaturgia ajatus elämässä, että on niin kuin kaari ja alku, keskikohta ja loppu, ja se loppu on vähän niin kuin kuolema tai jotain. Ja siellä loppuu mitään niin kuin valmistautua. Ja
Ja tämä eläköitymisen valmistautuminen, jotenkin mä vähän niin kuin mielsin sen sillä lailla. Sitten mä huomasin se, että ei tämä olekaan mikään kaari, kun tämähän on risteys. Ja se on musta aivan hirveän niin kuin hieno havainto. Että mä oon niin kuin risteyksessä ja tästä voi avautua niin kuin erilaisia asioita. Ja tietysti pitäisi olla niin se valmistautuminen ehkä tosiaan niin kuin pohtia sitä, että miten mä siihen risteykseen tulen. Mutta tämä on musta hirveän vapauttava juttu, että ei tämä ole semmoinen, että... Ja siinä on sitten ehkä se, että sä oot tehnyt ton fiksun, että sä oot valmistautunut siihen risteykseen tulemiseen. Mitä jos siellä risteyksessä niin on on niin kierretty ajosuunta ja sitten on umpikuja, sitten sulla on vain yksi tie käytännössä. Että sehän voi olla taas, että nämä yhteiskunnalliset normit estää sen, että sä haluaisit jatkaa siellä työelämässä. Tai sitten vaikka tästä, mistä puhuttiin, että tässä niin kuin lähimmäisen hoidosta, niin yhtäkkiä sä joudutkin ehkä tekemään liikkeitä sen suhteen, panostamaan taas siihen suuntaan. Ja niitä sä et ole aluksi piirtänyt siihen karttaan. Kyllä. Eli tavoitteena olisi, että se risteyksessä olisi aitoa valintaa sen osalta, että voitaisiin sanoa, että tässä kolmannessa iässä, kun on puhuttu, niin olisi aitoa valintaa siinä, että voi valita, että tavallaan mitenkä sitä niin kuin tavallaan osaamistaan ja jäljellä olevia niin kuin tavallaan hyviä vuosia käyttää ennen sitä 4. vaihetta. Mun mielestä laiskuus on sallittua myöskin. Ne on erilaisia teitä ja polkuja ja sieltä voi palatakin, ettei se ole mikään tuomittu sinne sitten. Niin kuin. No riipputuoliin vain löhömään ja sitten miettii siinä useamman kuukauden ja sitten lähteekö mihinkä lähtee. Mutta tässä vaiheessa meillä alkaa tässä kohta aika loppua, niin meillä on myös täällä kolmas asiantuntija siis paikalla, tai monesti 4. asiantuntija, eli meidän ihana Aino Irmeli-Virtanen. Ja Aino Irmelille meillä olisi kysymyksiä tässä. Ja tähän liittyy tämä aihe, josta me ollaan puhuttu. Jos me sanotaan, että no mitä termiä tulisi käyttää yli 60-vuotiaista ihmisistä, että mikä se olisi niin kuin tavallaan ne vaihtoehdot, että kuvattaisiin heitä? Miten me puhutaan ihmisistä, jotka on ylittäneet 60-vuotiaat, mutta ei todellakaan vielä jääneet paitsioon? Tässä tulee sanastoa. Eri sävyissä, eri asenteilla. Konkari tekee mieli nostaa liipis, arvostava, tietää mitä tekee. Veteraanit. Vahva sana, mutta ehkä vähän liian sotaisaa. Hopeasankarit. Kuulostaa supersankareilta. Ja miksi ei? Seniorit, perus, toimii, mutta ei sytytä. Kultakauden kulkijat, runollinen, ehkä vähän liiankin. Ikivihreät, hyvä sävy, klassikkotunnelmaa. Elämän konossöörit, hienostunut, sopii tyypille, joka juo espresson ilman sokeria. Viisaat, ytimekäs, mut vähän julistava. Aikuiset, hauska ja rehellinen. Tää toimii. Elämän legendat, iso sana, iso sydän, vanhat ketut, sopii niille, joilla on pilkettä ja pokkaa. Kokemuksen kruunaamat, kunnioittava, vähän kuin mitalin mukana tullut titteli. Boomerit, nettimeemi, riippuu äänensävystä. Ja jos haluaa vähän ravistaa kieltä, niin ajanvaltiaat, eeppinen, Gandalf-vaihe elämää. Viimeiset mohikaanit, haikea, mutta arvokas. Takuajan ylittäneet, mustaa huumoria, ei kaikille. Menneisyyden mestarit, ironinen, mutta ei halveksuva. Lopulta kyse ei ole vain sanoista. Kyse on siitä, miten me nähdään ihmiset ja miten me halutaan, että heidät nähdään. No niin, siinä tuli aikamoinen lista Aino Irmeliltä. Mä halusin nyt kysyä teiltä, arvoisat vieraat täältä, ja niin kun, että mikä teistä noista puhutteli eniten? Että Petsku, mikä sulle oli sun suosikki tuolta listalta? No, mulla jysähti siinä aika kun nopeassa vaiheessa jysähti yksi. Mulla kävi yrittämässä tuo viimeinen mohikaani jo Fenimore Cooperin kirjan mukaan, että lapsuuden innottamana siellä sitten, mutta kyllä mä valitsin ehdottomasti tuon kultakauden kulkijan. Hei, kultakauden kulkijat, hei, parasta kulta-aikaa edetään kulkijana, joka antaa semmoisen niin vagabond-tyylisen jutun reppuselkään, mä voin mennä minne mä haluan, meneekö mä töihin, meneekö mä sinne mökille vai onko mä vaan tässä. Mä tykkäsin siitä. Tosi hyvä. Hyvät perustelut. Mitäs Jyri?
Mitä sulla nousi noita? Joo, mulla oikeastaan 3 nousi, ja yksi on tämä aikuiset ja sitten se kokemuksen kruunaamat, mutta ehkä sitten se, joka eniten jotenkin oli, niin on tämä ajanvaltijat. Siinä on jotain semmoista hallintaa ja vapautta ja autonomiaa ja sitä kokemusta ja semmoista, tämä on vähän niin kuin mun hanskassa. Toimijuutta. Loistavaa. Mä haluaisin olla konkari. Ja siinä on lähinnä se syy, että kun tuetatte Taru Sormusten herrasta, kun Aragornin tavata ekan kerran, sitä kutsutaan Strider konkarin nimellä, niin jotenkin mua vaan se puhuttelee, että sitten tavallaan tuossa vaiheessa Aragornhan on siinä 87-vuotias Taru Sormusten herrasta, koska numenorilaiset elävät pidempään kuin normaalit ihmiset. Hän on hyvinkin, niin kuin voidaan sanoa, 3. iässä, niin mä haluaisin olla konkari tuossa vaiheessa. Yes. Mutta hei, toinen kysymys, kun Aino Irmelille, kun tiedät niin hyvin näistä asioista, ihailen sinun osaamistasi, niin että olisi seuraavana kysymyksenä se, mitä tulisi tehdä sen osalta, että ihmiset säilyisivät terveenä ja työkykyisinä pitkään vanhusikään asti? Ekaksi, kehollinen ja fyysinen hyvinvointi. Liiku säännöllisesti. Syö fiksusti. Nuku kunnolla. Perusasiat kuntoon. Muuten mikään muu ei kanna. Tokaksi, mielen ja kognition terveys. Aivot tarvitsee virikkeitä. Opi kohtaa, keskustele. Ja muista, stressi ei tee kenestäkään terävää pitkällä aikavälillä. Kolmanneksi, sosiaalisuus ja yhteisöllisyys. Ihminen on laumaeläin. Merkityksellisyys syntyy siitä, että kuuluu ja kelpaa. Neljänneksi, työelämän ja elämänkaaren rakenteet. Työtä ei tarvitse lopettaa kokonaan, mutta sen pitää voida muuttua. Ja oppiminen jatkuu, vaikka harmaat lisääntyy. Viidenneksi, terveydenhuollon ja teknologian rooli. Ennaltaehkäisy, seuranta, älylaitteet. Tulevaisuus on tarkkaa ja yksilöllistä, jos siihen panostetaan nyt. Kuudenneksi, asenteet ja kulttuuri. Vanhuus ei ole ongelma. Se on mahdollisuus. Kyse on siitä, miten me nähdään ikääntyminen. Rasitteena vai voimavarana. Toimintakyky ei tipu taivaasta. Se on elämänmittainen valinta. No niin, siinä oli Aino Irmelin näkökulma siihen, että mitkä on ne tavallaan auttaisi meitä säilyttämään ihmiset työkykyisinä, että sitten tavallaan säilyisi se toimintakyky pitkään vanhusikään asti. Ja miten te koette, että mikä näistä teemistä on semmoinen, joka pitäisi laittaa lisää panostusta, sanotaan niin kuin suomalaisessa yhteiskunnassa ja meidän työelämässä? Mikä teistä, jos pitäisi yksi valita ja lyhyt perustelu, mitä sä Petsku sanot? Tässä on pitkälti sen työelämän ympärillä oltu, niin se mitä se tulikaan se oikea termi siellä Työelämän ja elämänkaaren rakenteet. Varmaan se on niin kuin ehkä tässä kuitenkin, se on kuitenkin se pisin jakso, voisi sanoa näin. Siinä, jos 20 eksysit töihin ja sitten tämän laskujen mukaan plus 60 lopetat, niin siinä on se pisin jakso. Toki kaikki, kaikki muut linkittyy siihen samaan aikaperiodiin, se, että niin miten sun aivotoiminta ja miten tämä teknologia tulee sitten sinne. Ja sitten jotenkin mä niin kuin mietin, että se voisi olla, että se koko homma pitäisi rakentaa sen resilienssin varaan. Miten resilienssi susta tulee sitten, kun sä oot siinä hetkessä ikääntymässä kaikkiin niihin asioihin, mitä sieltä on tulossa vastaan. Okei, eli työelämän ja elämänkaaren rakenteet. Mitäs Jyri, mikä sulle noista? Mulla kanssa kyllä nousee niin kuin jotenkin ne fiksut rakenteet siellä työssä. Ja siinä ehkä just se, että miten se työ mitoitetaan oikein ja miten ne miten huolehditaan siitä, että tavoitteet on selkeät ja miten perehdytyksestä ja oppimisesta huolehditaan, että miten niitä tuetaan. Ja sitten se tämmöiset säännölliset yhteiset keskustelut, ihan ne on aika tämmöisiä arkisia, tavallisia asioita, joista kaikki hyötyy. No. Ja ehkä ne mä nostaisin. Tuossa on paljon tärkeitä asioita muita. Me ollaan harvinaisen yksimielisiä, koska mullakin oli työelämän ja elämänkaaren rakenteet. Että mä näen kuitenkin, että isossa kuvassa me ollaan niin riippuvaisia siitä ympäristöstä, instituutioista, siitä puitteissa, missä me ollaan. Ja niiden kautta me pystytään tehokkaammin vaikuttamaan kuin sitä kautta, että me pyritään pääsemään yksilön pään sisälle sen osalta. Niin koen kanssa, että se olisi semmoinen, joka meidän kannattaisi paukkua ja laittaa. Et yhdessä kysymyksessä me oltiin selkeästi tässä. Me oltiin monessa asiassa samoilla linjoilla, mutta tässä me oltiin harvinaisen samoilla linjoilla. Konsensus tuli tähän. Konsensus löydettiin. Hei, loppuun. Meillä on tämmöinen tapa ollut, että kun pääsee vierailulle tänne kahvihuoneen kuninkaallisiin, niin me ollaan haluttu aina, että
vierailijat täällä ja ihmiset, jotka täällä meidän kanssa keskustelee, ottaisi itselleen arvonimen. Kahvihuoneen kuninkaallisten tittelin. Ja tosissaan niin haluaisin kysyä teiltä, sekä Petskulta että Jyriltä, että mikäs teidän titteli voisi olla, että pääsette tänne meidän kuninkaalliskategoriaan? Niin kuin Junnu ensiksi vai? Eli minä. Sinä voit aloittaa. Mä tuossa pohdin tota asiaa. Ja mä löysin tuossa omalla tavalla hienon, minkä mä voisin ehkä hyväksyä itsekin, elämänpalvelija. Elämänpalvelija, tosi hyvä, todella hyvä. Suurimmat meistä ovat palvelijoita. Mä oon joskus lukenut tämmöisen kirjan. Se linkittyy siihen, mutta se on se elämä ja kaikki, mitä elämän ympärillä on. Joo. Mitä voisi palvella niin kuin mahdollisimman hyvin. Joo. Ja palvella. Mahtavaa. Jyri? No, kyllä mä jotenkin tässä vaiheessa niin kuin arvostan niin kuin työelämässä ja kaikessa muussakin semmoista tolkullisuutta. Niin ehkä niin kuin tästä sitten tulee tämmöinen, että mä oon tämmöinen hölynpölyttömyyden herttu. Mahtavaa. Tuommoinen aplodit heti tuohon. Tuohon kyllä. Toi on hieno arvonimi. Oletko sä tehnyt jo kohta käyntikortissa? Ne pitää tehdä. Se on mahtavaa. Siis mä rakastan kanssa. Toi kuulosti niin hyvältä, että sopii hyvin soitua tähän Ilon ja valon prinssiin, että löydetään varmasti yhteistä maaperää. Hei, kiitoksia tästä keskustelusta. Mahtavia ajatuksia nousi esiin ja toivotaan, että nämä kysymykset, mitä me puhuttiin tässä liittyen siihen, että kuinka voidaan käyttää kaikkea sitä kokemusta hyväkseen ja kuinka nämä kysymykset ei koske vain puhutaan ihmisiä, jotka on ikääntyneet, vaan ihan meitä kaikkia. Ja se on kaikkien etu, että näissä päästään eteenpäin. Niin kiitos hyvästä keskustelusta ja tosissaan Kahvihuoneen kuninkaalliset lopettaa tällä erää tähän. Palataan uusien aiheiden kanssa. Kahvihuoneen kuninkaalliset! Kahvihuoneen kuninkaalliset! Kahvihuoneen kuninkaalliset!